Ateistit usein pilkkaavat kristittyjä siitä, että me ollaan irrationaalisia ja uskotaan satukertomuksiin, mutta itse asiassa päinvastainen on totta. Ateistit on irrationaalisia ja uskoo satukertomuksiin. No mihin mä perustan tämän muun väitteeni? No siihen, että vain kristinusko ja tarkemmin sanottuna raamatullinen maailmankatsomus mahdollistaa rationaalisen ajattelun ja päättelyn. Rationaalisuus on sitä, että me pystytään tietoisesti harkitsemaan erilaisia vaihtoehtoja ja sitten valita niistä kaikista perustelluimman. Eli me harkitaan ja sitten punnitaan eri vaihtoehtoja ja sitten tarkastellaan, että minkälaiset perustelut niillä eri vaihtoehtoilla on ja valitaan se perustelluin. Koska rationaalisuus viittaa tämmöiseen perusteltuun ja loogiseen näkemykseen. Rationaalisella ihmisellä on aina hyvä syy ja perustelu sille, mihin hän uskoo. Ja rationaalinen ihminen uskoo aina kaikista asioista loogisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että hän ei ole epälooginen ja epäjohdonmukainen ja mielivaltainen hänen uskomuksissaan. Ja epäjohdonmukaisuus ja mielivaltaisuus on kaksi rationaalisuuden suurinta syntiä. Niihin ei saa sortua. Ja mielivaltaisuushan tarkoittaa sitä, että sä vaan uskot johonkin asiaan ilman hyviä perusteita. Sä otat vaan jonkun asian annettuna ja uskot siihen, mutta sulla ei ole mitään hyvää syytä tai perustetta sille, miksi sä uskot siihen. Eli sä uskot vähän sokeasti siihen. Sokea usko on mielivaltaisuutta ja irrationaalisuutta. Se on rationaalisuuden vastakohta. Sitä epäjohdonmukaisuus tarkoittaa sitä, että se sun uskomus ei johdonmukaisesti seuraa sitten jostakin sun käytännön toimista. Eli sun toimet ja uskomukset ei ole loogisesti toistensa kanssa yhteen sopivia. Silloin sä oot epälooginen, kun sä toimit vastoin sitä, miten sä uskot, tai sitten sä uskot vastoin, miten sä toimit ja niin poispäin. Tai sitten sun kaksi eri uskomusta ei välttämättä sovi toistensa kanssa johdonmukaisesti yhteen. Esimerkiksi sä voit uskoa, että maailmankaikkeus on syntynyt sokeiden ja sattumanvaraisten tämmöisten luonnollisten prosessien kautta. Ja sitten sä yhtä aikaa uskot siihen, että maailmankaikkeus on järjestäytynyt ajan suhteen yhtenäisesti ja siksi meillä on tämmöiset luonnonlait, jotka on vakioita. Siksi me voidaan tehdä tarkkoja ennustuksia tulevaisuuteen ja siksi me voidaan oppia meidän menneisyyden tekemisistä, koska luonnonlait ei muutu. Mutta nämä kaksi uskomusta ei sovi johdonmukaisesti yhteen, koska sattumanvaraisuudesta ei seuraa sen vastakohta, eli tämmöinen yhtenäisyys, eli lainomaisuus, vaan sattumanvaraisuudesta seuraa kaos. Ja jos kaikki olisi kaaosta, niin kuin tämmöinen maallinen todellisuusnäkemys ehdottaa, niin silloin ihmiset ei voisi tietää mistään mitään, koska tietäminen ja oppiminen vaatii sen, että maailmankaikkeus ja universumi on nimenomaan ajan suhteen yhtenäinen. Se on järjestäytynyt, luonnonlait on vakiot. Siksi me voidaan luottaa siihen, että se mitä me tehtiin hetki sitten, jos me tehdään se uudestaan seuraavana hetkenä, niin me saadaan samanlaisia vaikutuksia. Sen vuoksi, koska luonnonlait on vakiot, fysiikan ja kemian lait ei muutu sattumanvaraisesti. Mutta jos luonto ei olisi ajan suhteen yhtenäinen ja luonnonlait voisi muuttua sattumanvaraisesti, eli fysiikan ja kemian lait esimerkiksi muuttuisi sattumanvaraisesti, niin ei olisi mitään syytä luottaa siihen, että se mitä me tehtiin hetki sitten, niin se samanlaiset vaikutukset toteutuisi seuraavana hetkenä, kun me tehdään se sama asia. Koska silloin me oletetaan, kun me ajatellaan tollain, että luonto on ajan suhteen yhtenäinen. Mutta jos luonto olisi alkuperältään sattumanvarainen, niin tuommoiselle oletukselle ei ole mitään perustaa. Ja sitten me ei voitaisiin ainakaan missään nimessä tietää sitä, että se luonto pysyy tulevaisuuden suhteen, ajan suhteen yhtenäisenä, eli luonnonlait ei tulevaisuudessa muutu. Mutta me kaikki ihmiset oletetaan se automaattisesti meidän jokapäiväisessä elämässämme. Esimerkiksi kun me kävellään näin eteenpäin, niin ei me olla huolissaan siitä, että meidän seuraavalla askeleella tuo maa muuttuisikin hapoksi, kun me näin kävellään eteenpäin. Ei me olla huolissaan siitä. Mutta miksei me olla huolissaan siitä? Jos tämmöinen maallinen
humanistinen ja ateistinen todellisuusnäkemys olisi totta, niin meillä ei olisi mitään perusteita niin luottaa siihen, että tuo maa pysyisi niin tommosena maana kuin se on nyt. Koska ei olisi mitään perusteita luottaa siihen, että fysiikan ja kemian lait pysyy vakioina. Mutta kuitenkin me kaikki luotetaan siihen. No sitten ihmiset sanoo, no, mutta kun meillä on menneisyydestä niin paljon kokemuksia siitä, että se on aina meidän elämämme aikana pysynyt tällaisena, niin siksi on hyvä syy luottaa siihen, että se pysyy myös tulevaisuudessa samanlaisena. Mutta David Hume huomautti tämmöiseen päättelyyn, että se on kehäpäättelyä, jossa jo oletetaan se yhtenäisyys ja sitten sen yhtenäisyyden perusteella yritetään argumentoida, että se pysyy myös yhtenäisenä. Mutta siinä sä oletat sen yhtenäisyyden jo valmiiksi sun päättelyprosessin alussa. Se on kehäpäättely, joka ei todista yhtään mitään. Ja sitten here's the kicker, eli jos maailmankaikkeus ei olisi ajan suhteen yhtenäinen, niin sulla ei olisi mitään perusteita luottaa sun muistiin siitä, että se on ylipäätänsä ollut sun muistiin mukaan menneisyydessä yhtenäinen. Ja sitten, jos maailmankaikkeus on yhtenäinen, ja se sun mielestä tällä hetkellä näyttää yhtenäiseltä, niin sulla ei ole mitään perusteita luottaa siihen, että sun havaintoelimet, silmät, korvat ja niin poispäin, että ne tavoittaa oikealla tavalla tämän todellisuuden, koska jos maailmankaikkeus ei ole ajasuhteen yhtenäinen, niin sun aivokemiassakin tapahtuu koko ajan sattumanvaraisia muutoksia, jotka muuttaa sitä, miten sun aivot ja näköelimet ja kaikki toimii. Niin ei ole mitään perusteita luottaa siihen, että sitä mitä sä näet todellakin on sitä mitä sä näet, vaan se voi olla vain joku illuusio tai harha. Eli ihmisellä ei ole niin tämmöisestä omasta subjektiivista näkökulmastaan mitään mahdollisuutta tietää sitä, onko maailmankaikkeus ajan suhteen yhtenäinen, onko se ollut ajan suhteen yhtenäinen ja tuleeko se pysymään ajan suhteen yhtenäisenä. Ihminen voi ainoastaan tietää tämmöisen asian vain kaikkivaltiaan Jumalan kautta, joka on henki, joka ei ole itse tätä luomakuntaa, vaan joka on itse tämän luomakunnan ulkopuolella ja jolla on kaikki tieto niin tästä hetkestä, menneisyydestä kuin nykyisyydestä. Ja jos tämmöinen henki sitten ilmoittaa ihmisille sen, että maailmankaikkeus tulee pysymään ajan suhteen yhtenäisenä, niin vain se on tapa niin tietää ja luottaa siihen, että näin myös tulee olemaan. Ja silloin on rationaaliset, eli perustellut syyt luottaa siihen, että kun me kävellään eteenpäin, niin tämä maa pysyy tämmöisenä maana kuin se on nyttenkin. Ja Raamatussa meillä on nimenomaan tämmöinen ilmoitus. Esimerkiksi ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 8 ja 22 Jumala lupaa, että tämmöiset tietyt luonnon syklit pysyy vakiona niin kauan kuin maa pysyy. Eli tämmöiset luonnonlait ei muutu sattumanvaraisesti, se on Jumalan lupaus. Ja sitten Raamatussa sanotaan hebrealaiskirjasta, Jumala pitää niin sanansa voimalla koko maailmankaikkeutta niin kasassa ja pystyssä. Eli Jumala vaikuttaa koko ajan sen, että maailmankaikkeus on ajan suhteen yhtenäinen ja hän on ilmoittanut sen luoduille olennoille. Niin tässä on niin se rationaalisen tämmöisen ajattelun luotettavuus ja perusta ja siihen, että me voidaan todellakin tietää, eikä sokeasti uskoa, että maailmankaikkeus pysyy ajan suhteen yhtenäisenä ja luonnonlait ei muutu niin kuin sattumanvaraisesti. Ja toinen tekijä sitten tämmöiselle rationaaliselle päättelylle on logiikan lait, koska rationaalinen päättelyhän perustuu niin kuin tämmöiseen loogiseen päättelyyn. Niin kuin mä jo tuossa äsken vähän sivusin sitä johdonmukaista päättelyä, joka on niin kuin tarvii logiikan lait sinne taustalle. Esimerkiksi niin ristiriidattomuuden laki, joka sanoo, että A ja A ei voi olla samaan aikaan totta samassa mielessä ja samassa kontekstissa. Toisin sanoen, mun auto ei voi olla samaan aikaan parkkipaikalla ja olla olematta parkkipaikalla niin kuin samassa kontekstissa. Niin se on ristiriidattomuuden laki, joka noin sanoo. Ja ristiriidattomuuden laki on niin kuin kaiken johdonmukaisen ajattelun perustana. Sitten on tämmöinen identiteetin laki, joka sanoo, että A on A. Kaikki on niin kuin identtisiä oman itsensä kanssa. Eli kissa on kissa, kissa ei voi olla samaan aikaan koira ja niin poispäin. Ja sitten on poissuljetun kolmannen laki, joka sanoo, että jokaisen väitteen niin tulee olla joko totta tai epätotta. Kolmatta vaihtoehtoa ei ole. Ihminen on joko mies tai nainen, ei ole kolmatta vaihtoehtoa. Niin nämä on kolme tämmöistä logiikan peruslakia, ja logiikkahan tarkoittaa niin kuin oikein ajattelemista. Kukaan ihminen ei voi ajatella oikein tai rationaalisesti tai merkityksellisesti käyttämättä logiikan lakeja. Siksi logiikan lait eivät voi olla ihmisten keksintöjä, koska ihminen ei voisi keksiä logiikan lakeja, jos ei jo valmiiksi käyttäisi logiikan lakeja.
Eli logiikan lakien täytyy olla välttämättä olemassa. Ne ei voi olla ihmisten sopimuksia eikä keksintöjä, koska silloin niitä ei tarvitsisi olla välttämättä olemassa. Ja sitten logiikan laithan on tämmöisiä abstrakteja ajattelun lakeja. Niitä ei ole tehty atomeista. Eli ne ei ole aineellisia. Sä et voi vahingossa potkasta niin varvastas logiikan lakien tai ottaa sitä jääkaapista ja syödä sitä. Ei, ne on abstrakteja lakeja, eli aineettomia. Niitä ei ole tehty atomeista, eikä niillä ole sijaintia niin universumissa. Mutta niiden täytyy olla konkreettisesti olemassa, jotta niillä on se vaikutus, joka niille niin annetaan ja joka hyväksytään niillä olevan. Ja toiseksi sitten niiden täytyy olla muuttumattomia. Eli logiikan lait ei voi muuttua ajan ja paikan suhteen, koska muuten logiikka ja rationaalinen ajattelu ei olisi tämmöistä perusteltua. Ja sitten logiikan lakien täytyy olla kaikkialla, eli ne on universaalit. Ei voi olla jotakin paikkaa, missä logiikan lait ei pätisi, vaan aina kun ihmiset, esimerkiksi astronautit lentää johonkin kuuhun, niin ei ne ajattele, että hei, mahtaakohan logiikan lait toimia. Eikö kaikki olettaa automaattisesti, että ne toimii siellä. Eli logiikan lakien olemus on, ne on abstraktit, iänkaikkiset ja muuttumattomat ja kaikkialla läsnä olevat. No, mitä nämä kuvaa? No, nämähän kuvaa Jumalan ajatuksia. Niin kuin Raamatussa ilmoitetaan Jumala. Jumala on henki, eli Jumala ei ole fyysinen, sitten Jumala on iankaikkinen, muuttumaton ja kaikkialla läsnä oleva. Ne kuvaa Jumalan luonnetta, koska oikeasti nämä logiikan lait on Jumalan ajatuksia ja ihmisten tulee ajatella näitä Jumalan ajatuksia Jumalan jälkeen. Niin siksi, jos me halutaan olla loogisia ja rationaalisia, niin meidän täytyy ajatella Jumalan ajatuksia kaikissa asioissa. Ja Raamattu antaa siis hyvän perustan ja syyn näille logiikan laille. Mutta tämmöistä maallisesta ja ateistisesta lähtötilanteesta käsin ei ole mitään syytä ja perustetta logiikan laille. Itse asiassa niitä ei voisi olla olemassa, koska tämmöinen ateistinen lähtökohtahan, joka sanoo, että ei ole Jumalaa, niin siitä loogisesti seuraa, että jos kielletään yliluonnollinen Jumala, niin siitä loogisesti seuraa, että kaikki pelkistyy aineeseen ja energiaan. Koko todellisuus pelkistyy aineeseen ja energiaan. Ja silloin kaikki ajatuksetkin, ihmisen ajatukset on pelkästään vain tuommoisia aivojen sähkökemiallisia reaktioita, ainetta ja energiaa. Mutta jos ihmisen ajatukset on vain ainetta ja energiaa, niin silloin ei voi olla logiikan lakeja, koska logiikan lakeja ei ole tehty aineesta. Ne on abstrakteja. Ja sitten jos ihmisen ajatukset on pelkästään tämmöistä ainetta ja energiaa, niin ne on muuttuvia. Jos logiikan lait pelkistyisi ihmisen ajatteluun, niin ne muuttuisi koko ajan. Ja eri ihmisillä voisi olla erilaiset logiikan lait, koska eri ihmisillä on erilaiset kemialliset reaktiot omissa aivoissaan. Niin on selvä asia, että ateistisen todellisuuskäsityksen valossa logiikan lakeja ja sitä rationaalista ajattelua ei voi olla olemassakaan. Mutta kuitenkin ateistit ja maalliset humanistit ajattelee monessa asiassa loogisesti. Ja sitten ne luottaa tähän induktion periaatteeseen siihen, että maailma on ajankaikkisesti yhtenäinen. Ei ole huolissaan siitä. Mistä tämä johtuu? Se johtuu siitä, minkä Raamattu ilmoittaa roomalaiskirjeen 1. luvussa. Kun ihmiset tarkkaavat Jumalan luomistekoja, niin he automaattisesti tunnistavat sen Raamatun Jumalan luomukseksi. Ihminen ei voi olla tietämättä, että Raamatun Jumala on luonut tämän kaiken. Se on tietyllä tavalla ohjelmoitu ihmisen. Ihminen on rakennettu niin silloin, kun Jumala rakensi ihmiset. Ja ihminen automaattisesti tunnistaa, kun hän tarkkaa todellisuutta, että tämä on Raamatun Jumalan luomus. Mutta sitten sama roomalaiskirja sanoo, että ne, jotka ei halua kunnioittaa ja kiittää Raamatun Jumalaa, niin he painaa sen, mitä eivät voi olla tietämättä vääryyden valtaan. Toisin sanoen he tukahduttaa sen tiedon, mitä eivät voi olla Jumalasta tietämättä vääryyden valtaan, painavat sen heidän alitajuntansa syövereihin niin, että he todellakin voivat ihan vilpittömästi sitten sanoa, että joo, en mä todellakaan muista, että mä olisin ikinä uskonut mukaan, että Raamatun Jumala on tämän kaiken tehnyt. Niin, koska olet itse tukahduttanut sen tiedon sen takia, että sä et halua kunnioittaa ja kiittää Jumalaa, vaan sä rakastat enemmän sun syntielämää kuin luojaa. Ja siksi sä annat luojalle kuuluvan kunnian luonnolle. Sä tietyllä tavalla jumalistat luonnon ja siten ihmisen, joka on tämmöisen maallisen näkemyksen mukaan tämän luonnon kehitysprosessin huipentuma ja kuningas, jolla on kruunu päässä.
Ja siten ihminen on niin kuin herra itsellensä. Siinä on se pointti. Kun ihminen haluaa olla herra itsellensä, niin hän kieltää sen, mitä ei voi olla tietämättä. Eli että Raamatun Jumala on todellinen herra myös ihmiselle. Ja siten Raamatun Jumala on auktoriteetti sanoa, mikä on oikein ja väärin. No joo, ihmiset sitten sanoo, että no ei me tarvita Raamatun Jumalaa sanomaan, mikä on oikein ja väärin. No mutta kaikki suurin piirtein tietää, kaikki kansan ihmiset kautta historia on tiennyt, että tämän 10 käskyn mukaisen oikean ja väärän ja on elänyt sen mukaan. Ja monet laitkin on vieläkin kirjoitettu niiden perustuksille. Ja Raamattu sanoo, että Jumala on laittanut lakinsa ihmisten sydämiin. Eli senkin Jumala on automaattisesti laittanut jo valmiiksi sinne, että sen vuoksi ihmiset tietää oikeasta ja väärästä. Mutta jos maailmankaikkeus olisi vain sattumanvaraisesti kehittynyt, niin mitään objektiivista ja absoluuttista oikeaa ja väärää ei voisi ollakaan olemassa. Silloin kaikki olisi vain sattumanvaraisen kehityksen tuotosta ja silloin ihmisillä voisi olla vain subjektiivisia ja suhteellisia näkemyksiä siitä, mikä jonkun mielestä on oikein ja väärin. Joku tämmöiset näkemykset voisi sitten saada semmoisen isomman ryhmän uskomaan saman asian, mutta sekin olisi kumminkin vain subjektiivinen mielipide, joka olisi laajennettu koskemaan isompaa ryhmää. Mutta silloin sillä näkemyksellä ei olisi sen kummempaa merkityksellistä arvoa kuin sillä, kun joku sanoo, että mun lempiväri on sininen. Eli semmoinen todellinen merkityksellisyys ja objektiivisuus, eli ihmisen mielipiteistä riippumattomuus ja absoluuttisuus oikealla ja väärälle on mahdotonta, jos Raamatun Jumala ei ole luonut tätä. Mutta ihmiset kumminkin elää käytännössäkin niin, että ne uskoo tuommoisiin tietynlaisiin objektiivisiin, eettisiin periaatteisiin. He elää niin, koska he ei voi olla elämättä niin. Ja sitten tietenkin ne kritisoi joitakin semmoisia periaatteita, koska ne haluaa sitten antaa omalla syntielämällä joku ihmiset tilaa ja niin poispäin. Mutta se pointti on siinä, että kaikki jollakin tavalla ymmärtää sen asian. Sekin vaan osoittaa sen, että Raamattu on totta, koska Jumala on laittanut sen tiedon tästä asiasta ihmisten sydämiin. Eli tämä universumin yhtenäisyys, logiikan lakien olemassaolo, absoluuttisen moraalin olemassaolo, nämä kaikki ulottuvuudet, jotka on itse asiassa maailmankatsomuksen näitä perustuksia, koska jokaisella ihmisellä on maailmankatsomus ja se jokaisen ihmisen maailmankatsomus ottaa kantaa nimenomaan näihin ulottuvuuksiin, siihen, että voiko ihminen ajatella järkevästi, onko tämä maailmankaikkeus sattumanvarainen vai järjestäytynyt, mikä on oikein ja väärin ja niin poispäin. Ja näihin kaikkiin kysymyksiin Raamattu antaa rationaalisen, eli perustelun vastauksen, ja siksi kristityt ei usko sokeasti näihin asioihin, koska tietohan tarkoittaa klassisen määritelmän mukaan, että tieto on hyvin perusteltu tosiuskomus. Kristityillä on hyvä perustelu näille kaikille tiedon kannalta välttämättömille asioille, niin kuin me äsken katsottiin. Kun taas ateistisesta ja tämmöistä maallisen humanismin näkökulmasta näille millekään asialle ei voida antaa hyvää perustelua. Ja vielä suurempi juttu on se, että näitä mitään asiaa, logiikan lakeja, maailmankaikkeuden yhtenäisyyttä ja absoluuttista moraalia ei voisi edes olla loogisesti olemassa, jos maailma olisi semmoinen kuin tämä meidän sekulaarihumanismi ja ateismi väittää sen olevan alkuperältään. Eli että se olisi saanut syntyysä sokeiden, luonnollisten, sattumanvaraisten prosessien kautta. Ja sitten se, mikä on mielenkiintoista, että ateistit ja nämä humanistit ei pysty elämään heidän oman maailmankatsomuksensa mukaisesti, koska he koko ajan salaa luottavat siihen, että maailmankaikkeus on ajasuhteen yhtenäinen. He luottavat tämmöisiin eettisiin periaatteisiin, he käyttävät logiikan lakeja, he varastavat raamatulliselta maailmankatsomukselta nämä rationaaliselle ajattelulle välttämättömät tekijät ja käyttävät niitä ikään kuin annettuina ja ominaan, vaikka heidän omasta todellisuuskäsityksestään ei ole oikeutusta uskoa semmoisiin asioihin. Niin tämä osoittaa, kuinka epäjohdonmukaisia he on. He varastavat toisesta maailmankatsomuksestaan niitä tekijöitä, joita heidän oma maailmankatsomuksensa ei pysty oikeuttamaan. Ja sitten he näiden tekijöiden kautta kritisoivat kristittyjä vastaan, joilla on raamatullinen maailmankatsomus. Se on niin itsensä tuhoava asema tämä maallisten asema kuin olla ja voi, mutta eihän he ajattele sitä näin pitkälle ja näin syvällisesti tietenkään, koska se tuhoaisi heidän todellisuusnäkemyksensä, jos he menisivät yhtään pintaa syvemmälle. Siksi heidän pitää pysyä siinä sokeassa luottamuksessa ja siinä annetussa ja siinä, että me ei ajatella nyt noita perustuksiin asti.
Ja sitten he ironisesti kritisoi kristittyjä irrationaalisiksi, vaikka he ovat itse niitä. Ja kristityillä on ainoat kunnon perusteet rationaaliselle päättelylle. Kristin usko ei ole irrationaalista uskoa, vaan kristin usko on rationaalista uskoa, loogista uskoa, koska se perustuu rationaalisen ja loogisen Jumalan ilmoitukseen.